Pilvi! Täh? Pilvi, lopeta! Toi on ihan huono laulu. Mut siis tämähän on se Titanicin tunnusbiisi. Ei oo, vaan se menee näin. La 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 la. Felix, toi ei oo se biisi. Miten paljon mun isä maksaakaan sulle siitä, että tulit tänne leikkimään munkaan? Siis jes, joo, otetaan vielä uudestaan se biisi. La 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 la. Sanoin, että se menee noin. Totuus tulee lapsen suusta. Nyt leikitään silleen, että mä olisin se Jack, sankari ja päähenkilö, ja sä olisit se tyttö. Niin siis se nimi on Rose. Niin, se tyttö. Mennään suoraan tähän keulakohtaukseen, niin että tää olisi täällä edessä, ja sä nostat mun kädet. Siis siinä elokuvassahan tää Rose on tässä edessä tällä lailla näin. Harmi, kun se Krista Kosonen ei päässyt tänne tänään, kun sillä oli oikeita töitä. Mut onneksi sulla oli rahat loppu. Okei, no niin, jes, tule sinä vaan siihen eteen, joo. Nyt sä voit laulaa sitä oikeaa Titanic-biisiä, niin sitten tää huutais merelle. Mä oon Sebe! Sitten itse se Jack huutaa, että I'm the king of the world! Mä oon Sebe! Eiku, I'm the king of the world! No niin, mennään eteenpäin sitten. Yes. Joo. Ja sit toi tyttö rakastuisi tähän Jackiin. Siis sen tytön nimi on Rose. Mut tätä ei hirveesti kiinnostais. Paitsi, mikä on se yksi kohtaus siellä autokannella, kun ne on siellä autossa silleen ja se käsi tulee siihen huurteiseen ikkunaan näin? Mitä siinä tapahtuu? No se on sellainen pikkasen aikuisten... Kerro. No se on vähän hankala. Vähän nopeammin. No siis on kukkia mun kiinnostus hiipuu koko ajan. Ja mehiläisiä on ja... Se on tavallaan hidas verbaalisesti. Ei ihme, että sait potkut putouksesta. Siis... Ja sit mentäis siihen, kun se laiva uppoo ja toi tyttö hukkuu. Siis en mä nyt tässä voi hukkuu. Tää on vaan leikki. No okei, mut kun siinä elokuvassa tää Rose on se, joka jää henkiin ja siis se Jack uppoaa tuonne mereen. Sä et voi hukuttaa mua, koska mä oon lapsi. No kyllähän mä ehkä voin, kun tämähän oli vaan leikki. La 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 la. Pilvi, arvaa mitä? No? Mä en oikeesti osaa uida, kun mun isän on pitänyt viedä mut uimakouluun nyt joka kesä, mut ei se oo koskaan ehtinyt sit. Voi ei. Niin saisko tää Jack tulla pois täältä vedestä? Totta kai, kyllä me nyt molemmat tähän mahutaan. Ei me varmaan molemmat siihen mahuta. Okei, selvä. Ja voisko sit toi tyttö hukkua dramaattisesti? Joo. Ja se vesi on tosi kylmää. Joo. Ja sit sinne tulee hai. Oi ei! La.